The mainframe isn't far, but without the darn mech, I doubt I can get there alive. I knew this mission is a long shot, but I won't turn back. I'll see this through, one way or another. Guys, I need to get to the mainframe, and I need your help. Impossible. The aliens blocked the way. This is our last hope. I can get the sentries up from the mainframe. Okay. Good luck, man. It's not going to be easy. No niin, ja tästä lähtee Shadowgrounds Survivorin ilmeisesti viimeinen kenttä. Se on nyt ihan väärin muista. Ja tää on samanlaista tapa kaikki tyylistä. Onko tää mitään systeemejä, mitä voisin kertaa hyödyttää? Siellä on medpackia. On tossa sentrikaan ikään. Kaveri ampui minuun tuolta. No sitten. Upa taas. Rocket launcheri ainakin. Jos ei muut. Mut mun kavereet onneks... Ui helvetti. Okei, ne ei kuole yhdestä roketista nää kaverit. Selvä. Meni seinän läpi toi kuti. Okay. Antaa tulla vaan. Sentrikari hoitaa joka kaverin pois tätä. Mistä se ampuu? Tuolla. No mun kavereet on ihan helpot. Eihän ollut mitään mahdollisuutta päästä läpi. Ellei niitä sitten joka reijän takaa on. Niinku tähän malliin. Oh shit! Ah! Tää on kunnon massamurha, jos mikä. Antaa tulla vaan pikkukarvaiset elukaat. Tuleeks se tota... Päitä lentää, mut mitä ei näy. Noniin. Kuuluu taas niitten näkymättömien vihollisten murinaa. Kautta ulvontaa. No. On katsottu tarkoitus tosiaan puolustaa vai pitääkö tässä tehdä jotain? Ilmeisesti puolustaa. En näet näin paljon voisi tulla muuta. Aika toivottavasti. They got you, ugly matera makerää. Kehko kaikki. Oh no. Oh shit. Hajos tosta. Vaan ne kuoli kaikki. Yritti splitata karkuun, mut ei hän lähtenyt mihinkään. Ei no mun kaveritkaan kuole ilmeisesti. No ihan kuolematta. Kuolakaa! Ja olinpa taas väärässä siinä kuolella, niin meni vaan yksi oma. No, ei jäädä murehtii yhden miehen kuolemaan. Et koske niihin, ei! Taisi kuolla sekin kaveri. No. You will be missed. Oh fuck that. Ja sit siellä on yksi, joka ei tee mitään. Erittäin hyödyllistä.
No! Ruumit on joka puolella. Että me sen kippuena. Mun omaa. Ei hätää, ei hätää. Paitsi että panos loppuu ihan just. I'm out of ammo. 30 kutin jäljellä. Pakkaa sitä pelkkiä granaatteja. Usko tämä tilanne? Huh.